Morjesta! Nyt nopeassa esittelyssä kesken sadonkorjuussesongin, kun on sadepäivä, niin meidän ST-mallisarja Viljakanuunat. Eli tää on ST42, eli 4,2 metriä pitkä. Se on meidän vakiomitta tällä ruuvilla. Sitten löytyy myös lyhkäisempää vakiomittaa. Muita pituuksia voidaan sitten lähteä räätälöittämään ihan just sun tarpeisiin. Sitten löytyy myös pienempää teholuokkaa. Tää on nyt 10 tonnin teholla, tämä ruuvi. Sitten tää on laakeroitu nyt 3 kohtaa. Eli täällä on myös kannatin laakerointi keskellä rasvattava. Eli tää on täysin äänetön käyttää, vaikka siellä ei mene tavaraa. Eli ei tule vituttamaan sitten se mekkala ja viljaruuvin kolina. Lisäksi sähköt on heti valmiina, tehty Schneiderin laadukkailla kytkimillä. Ei muuta kuin johtoseinään ja ruuvista napista ruuvi päälle ja ruvetaan siirtää viljaa. Voidaan katsoa sitten myöhemmin vähän tarkemmin ruuveja. Ei mitään, oo yhteydessä, niin palataan asiaan.